Mikin päälle ja tänään puhutaan ystävyydestä, vapaa-aika ja harrastukset ja lähdetään tästä liikkeelle. Ja ihan ensimmäinen kysymys on, että viihdytkö yksin tai vietätkö sä mieluummin aikaa kaverien kanssa? Ihan kuka vaan haluaa aloittaa, niin voit sanoa mielipiteen. Joo, mä voin sanoa, että se on riippuu tilanteesta. Minulla on tosi hyvä fiilis, kun minä olen yksin. Esimerkiksi minä tykkään käydä metsässä ja harjoitella urheilua esimerkiksi, mutta minusta se on parempi, jos ihminen vietää aikaa kaverien kanssa, koska se on tosi tärkeää pitää huolta, pitää yhteyttä kaverien kanssa. Mä kirjoitan tähän, että pitää yhteyttä kavereihin. Ei tarvi sanoa sitä kanssa tässä, että pitää yhteyttä kavereihin. Kavereihin, joo. Joo, sosiaaliset suhteet on tärkeitä. Ehkä joskus täytyy vähän tankata. Se on vähän sama kuin bensaa. Tankata omaa rauhaa, mutta sitten toisena päivänä. Joo, se on totta. Ja minusta se on parempi, kun sinä tapaat ystävien kanssa, koska nykyään on mahdollista pitää yhteyttä sosiaalisessa mediassa esimerkiksi. Mutta se on parempi näyttää. Joo. On niin kuin parempi kohdata, tai niin kuin meet kohdata livenä. Ja suomen sana tässä voisi olla kasvokkain, face to face. Kasvokkain, mä kirjoitan senkin tänne, mutta monet sanoo ihan livenä. Se on molemmat käy. Hyvä, kiitos. Mitäs muut, Polina? Minä tykkään viihdyttää aika minun viettää ja aika kaverin kanssa. Mutta joskus minun täytyy olla yksin ja myös kävellä metsää tässä ja minä tykkään käy esimerkiksi katsoa elokuvateatterissa ja katsoo elokuva yksin. Katsotko sä Netflixistä vai YouTubesta vai? Minulla on kaksi lasta. Ja kun minä kotona, minä en voi katsoa Netflixistä. Joo. Joo, vain illalla tai yöllä. Joo. Joo. Eli vähän aika lailla olet samaa mieltä kuin Dima. Joskus minä
tykän kävele koko päivää. Kävellä koko päivää minun koiran kanssa. Pitkiä pitkiä. Esimerkiksi kansallispuistossa. Joo. Joo, jos sä meet kansallispuistoon, niin sit sä ehkä jopa vaellat. Joo, Okei. mä vaellan. Koska sit se on vähän sellainen pidempi matka. Et joo, sä teet pitkiä Joo. lenkkejä, mutta sit jos sä menet oikein retkelle, niin sä vaellat tai menen retkelle. Joo. Hyvä, kiitos. Entäs Remia? Viihdytkö sä yksin vai tykkäätkö viettää aikaa muiden kanssa? Minusta myös on samaa mieltä, Dima. Joskus mä myös olla yksin, mutta se on parempi viettää aikaa ystävien kanssa, koska kun me vietämme aikaa ystävien kanssa, unohdamme huolemme. Se on totta. Joo, ystävät voivat motivoida meitä. Joo, on myös he ovat auttaa meitä joskus. Joo, mutta olla yksin on tosi parempi mielelle. Joo. Mä kirjoitan näin, että yksinolo on hyväksi mielelle, eli se niinku tekee hyvää, se antaa joskus hyvän mielen, tai se on sellainen, se on ihan terveellinen asia. Se on Joo. terveellistä, että ihminen joskus ajattelee, niin se on hyväksi mielelle, voi sanoa näin. Joo. Okei, hyvä, kiitos. Okei. Joo, entäs Elham, mitä sä ajattelet? Joo, olen melkein samassa mielessä kai muiden kanssa. Minä myös pidän olla yksin joskus. Ja se on hyvä joskus olla yksin. Mä haluaisin mennä shoppille tai kävelylle tai vain olla kotona ja viettää aikaa kissani kanssa. Joo, mutta joskus se on joskus mä tunnen, että haluaisin olla ystävien kanssa ja sitten mä haluaisin mennä kahville tai haluaisin partimme yhdessä tai mennä ravintolalle. Joo. Joo, mutta minusta kaksi on, molemmat on tärkeää ihmisen hyvinvointiolle. Joo. Tuossa tuli hyvä yksi, mikä ehkä voi olla joillekin teistä uusi. Eli mä haluaisin olla ystävien kanssa, niin mä ehkä itse sanoisin ton saman, että mä kaipaan seuraa. Mä kaipaan seuraa. Haluan olla toisten kanssa kontaktissa. Mä tunnen itseni yksinäiseksi. Mä kaipaan seuraa. Joo, ja hieno. Molemmat ovat tärkeitä, ehkä tärkeitä ihmisen hyvinvoinnille. Joo, kiitos. Joo, kiitos. Oliko Sredvi, sanoitko sä vielä?
Ei ainakaan, ei kuulu vielä, onko? Ei, se on kaikki. Nyt kuuluu. Mä pidän viihdyttää viettää aikaa kaverin kanssa, koska se on mielenkiintoinen. Mutta mulla on vähän kaverin. He ovat huvia ja sopu. Sitten tykkään käydä ostoksilla ystävien kanssa ja se ottaa paljon ruokaa. Ja se tuo onnia. Ja syödä. Teetkö myös ruokaa yhdessä ystävien kanssa? Se tuo onnea tai se tekee onnelliseksi. Joo. Monet tykkää laittaa ruokaa yhdessä ystävien kanssa ja sitten syödä myös. Hyvä, kiitos. Onko Nori vielä? Sä et ole vielä kertonut. Mulla ei ole kaverien kanssa täällä, koska mun kaverit, minä asun kaukana. Ja sitten tykkään viettää aikaa perheen kanssa. Joo, asutko sä maaseudulla tällä hetkellä? Viihdytkö sä luonnossa? Totta, joo. Joo. Meillä on erilaiset aktiviteetit, esimerkiksi kun talvella leikimme lunta ja luistellaan lapsen kanssa. Mä Voi, kirjoitan. joo. Mä kirjoitan tähän leikimme lumessa. Joo, lumessa. Joo. Ja mikä se toinen oli? Ja luistellaan. Joo. Viikonloppuisin vietämme yhdessä katsomaan Netflixa. Ja sitten syömme ravintolassa tai kauravintolassa myös noin 2 kertaa kuukaudessa. En voi rentoutua, kun olen yksin, koska mun mieti on lapseni. Joo, ja jos leikimme, voimme keskustella, miten päivä mennyt ja mitä meidän pitää suunnitella esimerkiksi ensi viikkoa. Tai jos Juli on tulossa, voimme jutella toiset ideat, mitä meidän tehdä. Se on hyvä fiilis, kun kuuntelen, mitä lapseni haluaa. Mitä lapseni haluaa tehdä. Ja minulle se on riitä. Voin rentoutua, kun olemme yhdessä. Kirjoitinko mä tuolla aikaisemmin väärin, kun sanoit, että sä voit rentoutua, kun olemme yhdessä? Niin kuuliko mä väärin, kun mä kirjoitin tänne, mihin lapsen takia on vaikea rentoutua yksin, niin onko se vähän niin kuin sama juttu, että toisaalta se riittää ja sä voit Joo. olla rento, mutta sitten taas toisaalta se ei ole ihan kokonaan sun vapaa-aikaa. Tarkoititko sitä? Ehkä. Hyvä, joo. Kiitos. Haluatko joku vielä kommentoida tätä? Tuleeko vielä joku tähän ekalle sivulle kommentti tai ajatus tai kysymys? Joskus mun vaihtaa toiset lasit, kun saa kommentoida ja lisätä, jos tulee joku ajatus vielä mieleen. Mä puhdistan tämän.
Tämän ja mennään sitten seuraavalle sivulle. No, mä itse ajattelen, että kun on aikuinen ja ehkä meillä on jo aika paljon ihmisiä, meillä on historiaa paljon ja voi olla monta työpaikkaa ja voi olla paljon ehkä erilaisia kiireitä, niin ei ole niin helppo tutustua aikuisena. Lapset tutustuu helposti koulussa tai leikkipaikoilla, mutta kun on aikuinen, niin ei ehkä ole niin helppo. Oletko samaa mieltä? Ja jos olet, niin miksi? Voinko? Ole hyvä. Mielestäni nyt on helpompi tavata ihmisiä kuin aikaisemmin, koska myös sosiaalisessa mediassa voimme tavata ihmisiä ja saada ystäviä. Nyt etäisyydet eivät ole ongelmia. Joo, tämä on hyvä näkökulma. Se voi olla ihan totta. Sosiaalinen media helpottaa tutustumista ja ei haittaa, vaikka me ollaan kaukana toisistamme. Mä kirjoitan tähän sanan etäisyys, tai niin kuin distance. Joo. Etäisyydet eivät haittaa. Doesn't matter. Even you have distance. Se ei haittaa, vaikka sulla on etäisyyttä. Tosi hyvä. Joo, kiitti. Entäs? Joo. Mutta minä olen erilaisia mielessä. Tai mä olen eri mieltä. Joo, eri mieltä. Anteeksi. Minusta nyt se on vaikeampi tutustua uusiin ihmisiin, koska nyt minulla on paljon kokemuksia aikaisemmin ystävistä, ja se on vähän vaikeaa keksiä kova kova ystävyys. Joo, kova on niinku Joo. hard, mutta se voisi olla ehkä deep. Voisiko se olla niinku Joo. syvä ystävyys? Joo, syvä. Joo, Joo. syvä ystävyys. Joo. Joo, ja on vaikea löytää syvä ystävyyttä. Joo. Ja se on vähän vaikeaa myös keskustella uudelle ihmisille. Joo. Nyt aikuisena on myös like hard thinking. On, Onko se on, niin kuin... on myös vaikea valitse, ehkä valitse ystäviä. Joo. Joo, meillä voi olla hyvin erilaisia kokemuksia ja Joo. Joo, mä on. jotenkin, mä vähän uskon siihen, että kun meillä on paljon ihmisiä, me tunnemme paljon ihmisiä, jos olet sellaisessa työssä, että tapaat paljon ihmisiä, niin ihmisen kapasiteetti loppuu joskus, että ei voi olla 500 ystävää, vaan joskus täytyy. Ihmiset on kivoja ja ihania, mutta täytyy valita myös. Hyvä. Joo, kiitos. Haluatko joku kommentoida vielä tätä? Ei tarvitse kaikkien kommentoida, mutta jos sinulla, meillä on vielä paljon slaideja tuolla, niin voidaan mennä eteenpäin, mutta jos sinulla tulee tähän Joo, mielipide. mä haluaisin sanoa pari. Joo. Esimerkiksi minä olen samaa mieltä, että se on vähän vaikeampi tutustua uusiin ihmisiin aikuisena. Ja mulla on esimerkki, kun mun
kun tyttäreni menee uuteen harjoitteluun esimerkiksi tunnin päästä, hän sanoi mulle, että hänellä on uusi ystävä, ja se on uskomatonta minulle, koska esimerkiksi kun minä tutustun uusiin ihmisiin, minun täytyy viettää paljon aikaa hänen kanssaan, ja vain sitten minä voin sanoa, että hän on minun ystävä, ja se on tosi erilaista tapa aikuisena ja lapsuudessa. Joo. Lapsuudessa, joo. Aikuisena ja lapsuudessa. Joo, mä olen kyllä aika samaa mieltä tästä. Ja siellä, oliko Nori vai Elham näytti peukkua? Olitko samaa mieltä? Joo, on. Joo. Noin lyhyet lause. Luulen, se on riippu, jos ihminen luonne, esimerkiksi hän on introvertti. Ja se on vaikea hänelle tutustua uusiin ihmisiin. Ja. Joo, se on ihan varmasti on paljon sellaisia ihmisiä, jotka aina löytää helposti uusia ihmisiä. Joo. Ja se on vaikea luottaa. Niin. Ihmiset, joo. Tavata on helppoa, mutta joo. Ja se on vaikea sanoa, kuka sanoo totta. Tai... Niin, joo, siinä on, se on myös on vaikea luottaa myös, joo, kyllä. Ja tavata, tutustua ja ystävystyä, niin siinä on ihan erilaisia asioita, että jos sä vaan tapaat, niin sä sanot vaan hei hei, ja sitten kun sä tutustut johonkin ihmiseen, niin sä oikeasti tunnet hänet. Sä voit tietää nimeltä jonkun, tai sitten sä tunnet jonkun ihmisen ihan kunnolla, tai sitten sä ystävystyt, silloin se on jo syvempää, että sä tunnet tosi hyvin ja tiedät hyviä ja huonoja puolia ja sitten kuitenkin jatkatte yhdessä eteenpäin. Kiitoksia. Tuleeko vielä kommentteja? Joo. Joo, Remia. Mielestäni just tavata uuden ihmisiä, ja ystävyys on helppoa lasten kesken, mutta aikuisten on vaikea saada uusia ystäviä, koska meidän on tunnettava henkilökohtaisesti. Meidän on tiedettävä, sopiko henkilön persoonallisuus, ystävällisyys. Ja meidän on otettava huomioon monta asiaa. Kun valitsee ystäviä. Joo, kun valitsemme ystäviä.
Joo, ja se on usein monet asiat vaikuttaa siihen, että se voi olla, että tulee muutto, löytyy joku uusi harrastus tai ehkä työpaikka vaihtuu tai joku, ja siellä aina valikoitu se ehkä, emme me ehkä sillä tavalla edes valitse, vaan se vaan tapahtuu usein, että jos joku ihminen alkaa tuntua läheiseltä. Joo, hyvä. Kiitos ja tervetuloa Tao mukaan. Me puhutaan ystävyydestä. Joo, kiitos. Joo. Haluatko joku vielä kommentoida tätä vai mennäänkö eteenpäin? Ehkä saimme hienot kommentit siihen jo. No sitten kysymys tähän, että tuossa Svetvis jo sanoi, että on sosiaalinen media ja on uusia. Me voidaan aika globaalisti hakea ystäviä nykyään ja se ei haittaa, vaikka ystävä on joskus kaukana. Olisi tietysti kiva tavata ihan fyysisesti monia ihmisiä, mutta se ei aina ole mahdollista, että se ystävyys on ehkä vähän muuttanut muotoa, mutta joku tällainen, en tiedä mikä on semmoinen traditionaalinen paikka, missä parhaiten tutustuu ystäviin. Minkälaisia kokemuksia teillä on, jos sä etsit seuraa, jos sä etsit kaveria tai jopa ystävää, niin mistä sä lähtisit etsimään? Tai mitä voisit suositella, jos joku henkilö on yksin? Mistä hänen kannattaisi etsiä ystävää? Ihan kuka vaan voi kommentoida, jos. Svetvis voi aloittaa ja Dima on sitten seuraava. Voimme saada ystäviemme tahansa. Esimerkiksi työpaikalta, sosiaalisen median ryhmästä. Mutta mulla on hyvin vähän ystäviä. He ovat pitkäikäisiä ystäviä ja he ovat koulusta, sitten korkeakoulusta ja työpaikasta. Joo. Entäs Tiina? Ainakin luulen, että kuulin, että sä aloitit. Mä halusin sanoa, että minusta se on valitettavasti, että nykyään se on paras aika etsiä ystävää on sosiaalisessa mediassa. Mutta minun mielestäni on parempi, kun esimerkiksi minä tein nuorena, esimerkiksi kun minä soitan jalkapalloa, siellä oli tosi paljon uusia ihmisiä ja se oli tosi tosi hyvä tapa ja paikka etsiä ystävää, mutta nyt se on vähän erilainen minusta ja mun kokemuksen mukaan töissä on paras paikka etsiä ystävää, mutta miten minä sanoin, että ihmisen täytyy viettää aikaa ennen became
minä en tiedä, miten sanoa, became friends. Joo, viettää aikaa ennen kuin ystävystyy. Joo, kuin ystävystyyn. Mm. Joo, se ei tapahdu nopeasti, vaan se ystävyys syntyy tai ei pikkuhiljaa. Joo. Joo, kyllä. Mulla on myös tosi paljon ystävyyssuhteita tullut työpaikkojen kautta, että se on ihan totta siellä. Ehkä ehkä ihmiset, jotka on samassa ammatissa, niin voi olla, että he jakavat jotain yhteisiä asioita. Joo. Hyvä. Kukas haluaa kommentoida vielä? Mites Polina? Esimerkiksi me voimme saada ystäviä jos ihmisellä on lapset. Joo. Esimerkiksi leikki puistolla tai harrastuksilla. Harrastuksista, joo. Voi olla myös koiran puistosta. Joo. Joo. Tai netistä, joo, myös. Kyllä, ainakin sellaisia tuttavia löytyy tosi helposti, jos menee koiran kanssa lenkille. Joo. Ja joskus sieltä voi löytyä jopa ystäviä. Että kyllä. Ja lasten kanssa ihmiset paljon helpommin tulevat juttelemaan, jos sulla on lapsi tai koira tai jotakin Joo. sellaista, mikä ei ole niin kuin sellainen suora kontakti, vaan siinä on joku välissä. Kyllä, hyvä. Haluatko sä Tao kommentoida tätä? Joo, minä mietin, miten ja mistä itse ystävää. Minä mietin, mitä on ystävä, mitä se tarkoittaa. Ja like, minä olen jo pitkä aikaa elänyt, ei pitkä aikaa, mutta kuitenkin minä viime aikoina minä olen kääntynyt sisäpää. Sitten tämä on iso kysymys minulle, miten ja mistä itse ystävää. Pitääkö saada ystäviä itsemällä? Vain se tulee itsestään elämääni. Eläni. Tai jos minä en tee sisäpään, sitten se on vaikea sitten vähän saada ystävää. Mutta kuitenkin minusta ajan myötä sinne huomaa, että kuka on se kestävä suhde. Kuka kenen kanssa voi se suhde kestää. Ja huonoihin ja vaikeuteista ja huonosta ajasta tai huolimatta. Kuitenkin semmoinen ystävyys kestää ja pysyy. Siten se ikään muotostuu ystäviksi. Mutta se tarvitsi aikaa. Se tarvitsi se vain, jotkut se suhde voi olla kestää vähäksi ajaksi, mutta kuitenkin se lupui siihen. Joo. Sitten toisella, mitä on ystävä? Se on iso kysymys, että mitä, ja me varmaan kaikki vähän ymmärretään se eri tavalla, ja me määritellään sitä. Että, joo, miten määritellään joo, sitä. Niin, että onks joku henkilö tuttu vai kaveri vai ystävä. Ja sitten on paljon sellaisia ihmisiä, jotka niinku leijuu, joiden kanssa on paljon yhteistä, jotka ihania, mutta kuitenkaan se ei ole sellainen ihminen, jota me kuljetamme mukana meidän elämässä, vaan ehkä me aina joskus, että on hyvin erilaisia ihmisiä. Joo, ja se on ihan totta, että mä en tiedä, ehkä se on myös ikä, joka tekee sen, että jossain vaiheessa
elämästä ehkä vähän kääntyy sisäänpäin. En tiedä, käykö niin kaikille, mutta se on ihan totta, että ei ehkä ole niin avoin enää tutustumaan uusiin ihmisiin. Niin onko se riitä aikaa tutustua uusiin ihmisiin, eikä pitääkö elää omaa elämää nyt? Niin, kyllä. Ja sitten kyllä mä ajattelen, että ystävyys on sellainen, se on myöskin vastuukysymys, että jos sä ystävystyt, niin se tarkoittaa sitä, että sä olet loppuelämän, tai ainakin mulle se tarkoittaa sitä, että sä olet loppuelämän. Mutta jos mun elämässä on jo paljon ystäviä, niin mä en yksinkertaisesti, mä en niin kuin voi hoitaa niitä ystävyyssuhteita hyvin. Eli se on ehkä semmoinen, että ihan kaikkeen me ei pystytä. Joo, mutta hirmu, hirmu mielenkiintoinen ja ei... Tässä ei ole tarkoituskaan, että me niinku vastattaisiin kysymyksiin, vaan me keskustellaan vaan, että jokainen voi ehkä miettiä sitä, että mitä se ystävä tarkoittaa sinulle tai minulle. Voiko työkaveri olla ystävä vai voiko, kaikki, totta kai voi, se vaan kaikista voi tulla sellaisia. Monet varmaan pohtii sitä, että voiko esimerkiksi sosiaalisesta mediasta löytää pidempiaikaisia suhteita, ja mullakin on paljon ystäviä, jotka on menneet naimisiin, löytäneet sosiaalisen median kautta partnereita, ja on tosi onnellisia, että kaikki on niin mahdollista, että miten, ja onko sitten rakkaussuhde, onko se ystävyyssuhde, sehän voi olla sitäkin, että monta puolta. No, seuraava kysymys onkin, että mistä sä olet löytänyt ystävän, niin haluatteko kommentoida, minkälaisista paikoista? Mistä Nori olet löytänyt ystäviä? Nyt voit ajatella koko elämää, voi olla lapsena tai aikuisena. Mistä? Yleensä minä en löytänyt ystäviä somessa. Kaikki minun ystäviä tavataan koulussa tai työpaikalla. Joo. He ovat luotettava ihminen. Luotettava ihmiset. Joo. Ja onko se tarvitaan. Ja sitten me autamme toinen tois, joo. Ja sitten he ovat myös vastuullinen esimerkiksi perheensä tai mikä se on työpaikka myös toista koulu. Joo, toi, että jos on vastuullinen, niin se on mun mielestä semmoinen arvokysymys. Ehkä sulla on niinku samat arvot, values, samat arvot heidän kanssa. Joo, kotelias myös. Joo. Koulu ja työpaikka. Entäs Elha, mistä sä oot löytänyt ystäviä? Joo, olen löytänyt ystäviä koulusta, työpaikasta, yliopistossa. Ja nyt Suomessa se on vähän vaikeampi. Minulla on suomalainen ystäviä työpaikasta. Ja mä haluaisin tavata ja sitten tuntea ihmistä ja sitten tehdä ystävyys. Koska asun Suomessa, mun täytyy myös tehdä ystäviä ihmisen kanssa, josta ovat mun kotimaista.
Ja sitten mä suoraan seuraan sosiaalimediaa ja sitten yritän löytää ihmisiä, jotka ovat samalla arvolla mun kanssa. Joo. Nyt mä kirjoitan tähän sellaiset Joo. kaksi asiaa, mitä mä luulen, että sä haluat sanoa. Eli Joo. löytää ihmisiä, jotka on samalla aaltopituudella. Eli se, mikä se on se sellainen radioaalto. Eli meillä on sama aaltopituus. Voisi Joo. olla. Ja sitten toinen asia, toi meillä on sama arvomaailma. Maailma. Joo. Joo, eli me ollaan samalla aaltopituudella, eli synkkaa hyvin. Eli me synkronoidutaan hyvin yhteen ja sama arvomaailma. Joo. Joo, hyvä, kiitos. Entäs? No Dima, sä sanoitkin jo, että töistä muista, ja harrastuksista, onko joku muu paikka vielä? Joo, minulla on yksi hyvä paikka. Minä olen löytänyt ystäviä Suomen kurssilta Suomessa. Joo. Ja sitten minä ajattelen, että esimerkiksi loma on hyvä paikka löytää ystäviä myös. Joo, silloin sä olet rentoutunut ja sulla on aikaa katsoa ympärille. Ehkä helpompi kontaktoida. Joo, totta kai. Joo. Entäs Polina? Minä palausin monia hyviä ystäviä, kun minä olin yliopistossa. Ja me asumme opiskelija-asuntossa kanssa, minun ystävän kanssa. Ja monista lapseni ystävien äitiä. Ai, joo, hai. Tuli minun ystäväni. Joo. Joo. Joo, niin usein käy, tulee se, silloin puhutaan ehkä, että tulee semmoisia perhetuttuja. Joo, perhetuttuja. Mullakin mun äiti on tavannut yhden mun ystävän äidin, kun me olimme hiekkalaatikolla leikkimässä tämän ystävän kanssa yli 50 vuotta sitten. Ja he edelleen ovat kontaktissa ja minä olen minun ystävän kontaktissa edelleen. Että se on, joskus tapahtuu tällaista, että voi tulla, kun joo, lapset leikkivät, niin voi syntyä koko elämän ystävyys. Kyllä. Joo. Hyvä. Haluaako joku vielä? Joo, minusta yhteisöltä. Joo, minä löysin ystäviä. Joo, koska minä olen tämän työliiton jäsen ja sinne siellä, jos on vaikka kokouksissa. Ja sitten myös nykyään minä asun tässä taiteilijatalossa ja sinne me olemme samanhenkisiä ihmisiä. Joo. Sinne helposti jo ystävystyy ja huomaa, että huomasi, että miten ihana olla samanhenkisten ihmisten kanssa. Joo, joo, joo. Se on varmaan just, jos teillä on yhteinen innostus, joku taide, se voi olla hyvin erilaisia taiteita, niin
Joo, toi on hyvä sana kaikille, samanhenkisiä, sama spirit, sellainen yhteinen. Joo. Kyllä. Joo, mä tyhjennän tämän ja mennään eteenpäin. Ja nyt tässä on muutama tällainen startteri, keskustelun startteri. Ainakin Suomessa joskus on aika vaikea aloittaa keskustelua, että jos mä vaihdan kameraa, toi toinen kamera vilkkuu niin paljon, niin otetaan toinen. Tämä voisi tulla nyt vaikka, tulisiko tämä Remialle? Remia, sä olet, ehkä sä olet muuttanut Suomeen ja sitten sä tapaat jonkun suomalaisen äidin lapsen harrastuspaikassa tai voisi olla isäkin. Miten aloitat keskustelun? Mitä sanot? Se on normaali keskustella. Joo, sä voit aloittaa vaan vaikka, että hei, mä olen ja bla bla bla. Hei, nimeni on Remia. Olen kotoisin Indiasta. Olen uusi tällä. Mukava tavata. Haluatko kysyä jotakin? Voitko olla minun ystäväni? Joo, voitko olla ystäväni tai jutellaanko? Haluatko jutella mun kanssa tai joo tai joo, vielä? Mä haluan oppia suomia hyvin. Voitko helpoa minua? Joo. Mä haluan oppia suomea. Voitko auttaa? Vaikka näin. Joo. Se käy hyvin. Tai sit ihan sä voit vaan kysyä, että no hei, kuka sä olet? Et olis joku kysymys siinä sopii ihan hyvin. Hyvä, kiitos. Kiitoksia. Kukas ei ole hetken puhunut? Ehkä Elham. Käytkö baarissa? Joo. No. Mutta mä voisin sanoa työpaikan. Kahvihuoneessa. No joo. Se sopii, joo. Joo, joo. Esimerkiksi mä olen tavannut mun kaveri kahvihuoneessa ja sitten mä aloitan keskustella, että joo, olen Enham ja me tehdään tämä juttu. Ja entäs sinä, missä projektissa oletko töissä? Ja sitten keskustellaan vähän työpaikasta sitten. No, sano konkreettisesti, että mitä sä kysyt työpaikasta. Okei. Esimerkiksi oliko täällä, okei. Mistä projektissa työskentelet? Joo. Kumpi business unitissa olet? Ja joo. Mitä teet joka päivä töissä? Ja sitten mä yritän löytää jotakin, joka on innostua hänestä. Joo. Esimerkiksi oletko kiinnostua mennä tapahtuu meihin, jotka ovat hyödyllinen meidän töihin. Esimerkiksi mä työskentelen ohjelmistokehittäjänä ja Tampereella on vähän tapahtumia koodista
ja sitten se on yksi aihe, mä voin löytää ystäviä työpaikasta. Joo. Ja olen saanut yksi ystäviä. Ja sitten, joo, olen tavannut. Sä voit ehkä sanoa kaverille, että mä voin auttaa sua löytämään. Joo, joo, joo. Joo. Ja sitten mä voin myös, mulla on myös muita kavereita työstä, että mä kysyn, että voinko puhua suomeksi heidän kanssa ja paremmin mun suomen kieltä. Ja sitten mulla on myös jo kavereita, jotka työskentelee erilaisilla tavalla, mutta mä voisin puhua joka päivä rutiini joo, ja parane suomen kieltä. Joo, joo. Mä etsin vähän sellaisia starttereita, että mitä sä voit niin kuin sanoa. Eli toi on musta aika hyvä, että me tehdään nyt. Sanoitko sä, me tehdään nyt tää juttu? Missä projektissa sä olet? Vai hää joo. juttu? Tää juttu. Tää juttu, joo. Joo, joo, eli kun sä kysyt, että missä projektissa sä oot? Tai joo. oletko töissä täällä? Ja sit toi on myös, että millä osastolla sä oot? Tai missä bisnesryhmässä sä olet tai projektiryhmässä sä olet, tai sitten kenen kanssa sä teet työtä, että onko meillä yhteisiä tuttavia, tai oot sä kiinnostunut lähtemään ohjelmistokehittäjien tapaamisiin, voin näyttää, että täällä on tosi hyviä tapahtumia ja näin. Joo, hyvä, kiitos. Joo, kiitos. Joo, onko Tiima ehtinyt miettiä jo? Mitä sä? Jonkun starterin. Joo, mä voin yrittää numero 7 esimerkiksi. Päiväkodissa, joo. Ole hyvä. Moi, mä olen Dima Riitan isä. Minä menin hakemaan häntä päiväkodissa. Voisitko sanoa, mitä? Miten päivä meni ja kuinka. I don't know how to say how she behave. Miten hän käyttäytyi? Miten hän käyttäytyi? Ja miten hän käyttäytyi? How she behaved. Joo, miten päivä meni ja miten hän käyttäytyi? Haluatko lisätä vielä? Ei, minulla ei ole. Joo, hyvä. Tosi hyvä starteri. Entäs Polina, haluatko? 4, koska minulla on koira. Joo. Joo. Hei, anteeksi, mitä kaunis koira, mikä rotu se on? Mikä rotu se on? Loistava, tai mahtava. Tämä on ensimmäinen kerta, kun minä näen tällainen roodun. Tällainen roodun, joo. Joo. Käytkö usein koiran puistossa koiramme voisi leikkiä yhdessä.
Joo. Onko? Okay. Onko se naras vai ei. Narttu. Onko se narttu? Narttu tai vai uros. Joo. Joo. Onko se narttu vai uros? Joo. Ne vois leikkiä yhdessä. Tosi joo. Hyvä. Kiitos. Joo. Entäs Sredvis, ehditkö miettiä? Numero 6. Haukassa. Moi. Olen Sridevi. Olen uusi tässä paikassa. Mä haluan omana mehua, joten missä on mehusasto? Mitä mehumerkkejä täällä on? Ja onko se hua? Sitten, mikä on hinta ja onko tarjosta? Okay, mä tarvitsen tämä mehua. Joo, joo. Okei, okay, hyvä. Kiitos. Mä haluan omenamehua. Voisitko näyttää, missä on mehuosasto? Joo, mä olen ekaa kertaa täällä. Mä en löydä mitään. On vaikea löytää. Onko joku mehu tarjouksessa? Hyvä. Ehkä yksi vielä voisi ainakin. Kuka? Taolla on ainakin mikrofoni auki. Joo. Joo, esimerkiksi vaikka vähän vai hilassa. Joo. Joo. Moi. Olitko sinut päivän äiti? Minä olen, joo, hauska tutustua. Minä olen Evi äiti. Ja minä näin, miten Kevin luisteli sille kentällä. Ja sehän oli tosi taitava. Onko hän harjoitellut paljon luistelua? Tytöni Evi haluaisi myös luistella, mutta en ole varma sitä. Voisiko kertoa lisää tämän luistelusta ja missä te olette harjoitellut? Missä hän on harjoitellut tai te olette harjoitelleet? Joo. Ja olette harjoitelleet. Joo, ja en saanut nimiä varmaan, mutta oletko sä, oliko se Kevin vai? Joo, Kevin. Joo. Kevin äiti, hauska tutustua ja mä olen, oliko Even? Evi, joo, Evin äiti. Evin äiti. Joo. Ja olen nähnyt, miten sun lapsi luistelee. Hän on tosi, tosi taitava. Ja sit sä kysyit vielä, että missä hän on oppinut, eks niin? Mm, joo. Joo. Se on hauska. Mulle tuli sellainen déjà vu, kun sinä puhuit, koska mä olen harrastanut itse taitoluistelua lapsena. Ja, no, ja okay. Ihan kuin olisit joskus ollut tässä keskustelussa mukana. Oli hauska. Sun tyttäresi haluaisi myös luistella, mutta en ole varma. Mistä sä et ole varma? Tai sopiko hän siihen? Tai voi kokeilla ehkä, joo. Joo, sopiko tämä laji hänelle? Joo, hänelle, joo. Ehkä hän voisi kokeilla. Joo, joo. Hyvä. Kiitos. Kiitos. Nyt meillä alkaa aika olla jo täynnä. Haluuks joku vielä yhden ottaa? Me lopetetaan ihan juuri, mutta jos jollakin on vielä ihan just mielessä, haluaks joku vielä yhden? No niin, ole hyvä. Mitä sanot? Onko teillä alkoholiton juoma? Edotaisitko jotakin juomaa, että voisin vielä ajaa autoni? Mm.
Joo, ihan todella hyvä ja tärkeä. Onko teillä alkoholitonta juomaa? Voisitteko te ehdottaa jotakin juomaa, että mä voisin vielä ajaa kotiin autolla? Joo, noin päin. Hyvä. Kiitos paljon. Oli mukava. Teitä oli tänään monta paikalla ja toivon teille oikein hyvää yötä ja loppuviikkoa ja nähdään taas. Kiitos. Kiitos paljon kaikille. Kiitos. Hei hei. Kiitos. Moi moi. Moi moi. Hei hei. Moi. No moi. Tervetuloa.